Terve! Tällä videolla mä esittelen teille mun uuden kaasupullon sinisestä voi päätellä, niin mulla on Piltemasta ostettu tää retkikeitin. Retkikeitin tuli tosiaan tämmöisessä näppärässä kohtuullisen kovassa kuljetuskotelossa. Tää painaa 90 grammaa ja pituutta oli 9 senttiä, 6 senttiä ja 5 senttiä, et sen kokoinen paketti. Tää on aika pieni paketti ja kevyt paketti. Teho tällä oli 2,6 kilowattia. En tiedä onko se paljon vai vähän, mutta ihan okosti tää on ainakin mulla vedet lämmittänyt ja kiehauttanut. Mitään sytytintähän tässä ei itsessänsä oo. Mä oon ostanut tämmösen pienen sytkäri, ohkaisen sytkäri, mikä ei paljon paina. Sen saa mukavasti tänne kattilapussiin. Sitten se kulkee käytännössä aina mukana, kun tää itse keitinkin kulkee mukana. Tää oli Retkilehdessä viime vuonna, niin kun testailtiin erilaisia kaasukeittimiä, niin tää oli paras hintalaatu suhteelta. Niin sanottu hyvä ostos. Eli tää maksoi jotain, olisiko ollut reilu parisenkymppiä, mutta se oli hintaluokan keittimistä, niin paras hintalaatusuhde. Vähän tässä on, niin kuin siinä lehden testissäkin mainittiin, niin vähän tästä tulee vähän semmoinen viimeistelemätön fiilis. Että yksi on esimerkiksi se, että nämä sakarat, mitkä tästä kääntyy, niin osa noista sakaroista on jo ihan tolle, että tuossa on iso aukko tossa noin ja se pääsee sieltä tulemaan. Mut sitten tässä se on käytännössä ton nykäleen takana kiinni, että se pitää vähän niinku sille vääntää ja sitten saa sen auki sieltä. Et sitten se aiheuttaa vähän tommosia, tulee naarmuja näihin sakaroihin. Ja sitten osa sakaroista ottaa, kun tällä kuljetusasennossa on, niin osa ottaa kiinni tähän polttimeen, osa ei ota. Vähän semmonen niinkö semmonen, no voisiko sanoa, että halpa fiilis tästä tulee. Katsotaan nyt kauanko tää kestää, että ihan okta muuten on toiminut, ei tässä silleen vikaa oo. Laitan speksit näistä kaikista tämän videon kuvauksiin, että voit sieltä käydä kattoo, mitä nää nyt tarkalleen ottaen oli. Ja samalla kun oot siellä, niin paina ihmeessä peukku, jos tykkäät, ja pistä tää kanava tilaukseen, jos tämmönen retkeilyaiheinen sisältö sua kiinnostaa. Mä ostin tää mun kaasupullon ihan Piltemasta sieltä, mistä ton retkikeittimenkin ostin. Ja tämmönen 230 gramman patruuna niin mahtuu hyvin tonne mun kattilaan sisälle. Kesäolosuhteissa tosiaan niin pärjää melkein millä tahansa kaasulla. Ei niissä isoja eroja oo. Kunhan siinä on tossa keskellä tommonen kierre, niin siihen saa sitten kierrettyä ton retkikeittimen kiinni. Mut sitten kun kelit kylmenee, niin sitten varmaan syksyä kohden munkin pitää ostaa joku vähän parempi kaasu. Niitähän myydään ihan semmoisia talvikaasujakin. En oo ite vielä kokeillut, että miten ne toimii, mutta luvataan, että jopa sinne ihan 20 pakkasasteeseenkin niillä pitäisi pärjätä. Tietysti pelkkää pakkaslukemaa ei kannata sinänsä niin tiukasti tuijottaa, koska siihen vaikuttaa myös se, että kuinka paljon esimerkiksi tuulee. Sitten Piltemasta löytyy myös vielä tämmönen kaasusäiliö jalusta, että menet matkan aikana tämmöiseen pienempään tilaan ja sitten kun on aika kokkailla, niin kaasupullo siihen, niin tää pysyy hyvin. Sitten saa pikkusen ilmaan ton kaasupullon, mikä on hyvä juttu. Erityisesti kun se maa alkaa taas viilenemään, niin se maan viileys ei viilennä tuota kaasupulloa niin tehokkaasti. Sitten jos mennään tähän mun kattilaan, niin tää on Primuksen Litec Tech Getrek. Primuksen kattila, litran kattila, painaa 267 grammaa. Tää oli, olisiko ollut 230 partioaitasta. Mä halusin semmosen kattilan, mikä on pieni, koska yksin pääasiassa reissaa. Ja sitten semmonen kattila, missä olisi nämä kahvat niin mukana valmiina. Sitten mä halusin semmosen kattilan, missä on myös tää kansi, voi toimia mahdollisesti paistinpannuna. Eihän tää mitenkään hirveän iso, että ehkä siinä just sen yhden kananmunan saa paistettua. Vähän nakkeja on kokeillut siinä paistaa, siinä toimii ihan ok. Mut silloinkin itse asiassa varmaan piti 2 osaan jaotella ne nakit, että ne mahtui tuohon hyvin. Ja en tiedä johtuuko sitten tästä non-stick-pinnutteesta vai mistä, mutta puhtaana on kyllä ollut tosi helppo pitää sekä tuolla retkillä että sitten kotona.
astianpesukoneeseenhan näitä ei saa laittaa. Tää alumiini vissiin kärsii sitten siinä. Muutaman kerran on nyt päässyt käyttelemään tätä, että jonkin verran käytön jälkiä tähän on tullut tähän ulkopintaan naarmoja semmosia, mutta ei ainakaan vielä mitään maata mullistavaa. Sitten kotona kötöstelin tämmösen tuulisuojan ihan itse tein, eli tämmöisestä uunivuuasta. Ja sitten vaan leikkasin noin kulmat tosta auki. Tää lärpäke on tässä ylimääräinen, sen voisi vaikka ottaa siitä leikata pois, mutta on nyt toistaiseksi antanut se olla mukana siinä. Sitten leikkasin tänne nurkkiin tommoset kolot molemmille puolille, niin ne istuu hyvin sitten tähän kaasupullon telineeseen ja se jää siihen vähän niin kuin jumiin. Sitten tämän toisen puolen voi laittaa vaikka siihen keittimeen yhteen sakaraan kiinni, vähän taittaa niin se pysyy aika hyvin sitten siinä pystyssä. Ja sitten tulee näin tähän näin. Pitää hyvin just ton liekin suun tuolta tuulen suojassa, mutta siihen mahtuu silti, toi tietysti pitää olla noin vielä, niin siihen mahtuu silti kattila vielä hyvin tai kahvipannu. Ja tähän ei siis käytännössä paina yhtään mitään, en tiedä, muutamia grammoja varmaan. Tosi kevyt kantaa ja helppo taittaa ja menee hyvin tuolla kattilapussissa kaikkien muiden ruoanlaittovälineiden mukana. Ja on tämän kanssa nyt muutamilla reissuilla käynyt ihan hyvin, on ainakin toistaiseksi toiminut. Tosiaan ei mulla hirveästi ole niin semmoista vertailupintaa, ettei voi sanoa, että toimisi paremmin kuin esimerkiksi joku kaupan tuulisuoja tai huonommin kuin joku kaupan tuulisuoja. Mennään seuraavaksi katsoa, että miten tää mun kaasukeiti oikeasti pärjää Trangian kanssa. Tulin vielä tänne järvenrantaan tekemään tuulitesti. Ja mulla on 0,5 litraa vettä ja toinen 0,5 litraa vettä ja tarkoitus olisi kokeilla, että kuinka paljon nopeammin se kiehuu tämän tuulisuojan kanssa kuin ilman tätä tuulisuojaa. Nyt on tämmönen pikkusen tuulee, ei mikään hirveän tuulinen keli, mutta kyllä ihan puuskissa kuitenkin selkeästi tuulee ja muutenkin koko ajan semmonen pieni tuulenvire käy. No niin, nyt on tuulitesti tehty, eli semmonen noin 40 sekkaa karkeasti ottaen, niin oli nopeampi keittää 0,5 litraa vettä tämän kanssa kuin ilman. Eli mun mielestä varsin hyvä tuulisuoja, hintaansa ja painoonsa nähden tämä oli. Sitä vaan miettii nyt, kun tämän kanssa on tätä yhtä retkeä nyt tehnyt, että miksi mä aiemmin ostanut tätä. Oli kyllä meinaan niin paljon helpompaa veden lämmittäminen ja ruoan tekeminen ja kaikki. Jos jonkun retkeilyvarusteen hommaatte tänä kesänä, niin hommakkaa kaasukeiti.